Meidän toiminnan kannalta yhteistyö on hyödyllinen Baronan kanssa sen takia, että koska me halutaan hyviä työntekijöitä meille ja Barona on ammattilainen tässä rekryprosessissa, niin siitä se suurin hyöty saatiin. Mä oon Äikeä Petri ja työskentelen Invalidiliitossa ja oon keräyspäällikkönä, vedän täällä meidän varahankinta. No, Invalidiliitto on vanha järjestö, me ollaan yli 70 vuotta vanha ja me toimitaan vammaisten ihmisten asioiden edistämiseksi ja ollaan tämmöinen edunvalvontajärjestö. Me aloitettiin yhteistyötä tänä syksynä Baronan kanssa sen takia, että meillä avautui yksi haastava hyvä työpaikka ja haluttiin löytää siihen mahdollisimman hyvä henkilö ja myöskin sillä tavalla, että tarvittiin vähän ammattitaitoa siihen, että osataan varmasti löytää nykypäivää vastaava työntekijä. Meillä oli ennen varahankinnan suunnittelija ja Barona ehdotti, että varahankinnan sisällöntuottaja olisi uusi. Se tuli hyvin hakemuksia just siihen. Baronan kanssa työskentely on ollut erittäin helppoa, että ajatus siitä, että käytetään Baronaa, löytyi ihan nettisivuilta ja siellä saatettiin lomake, jossa pyydettiin yhteydenottoa ja yhteydenotto tuli muistaakseni seuraavana päivänä ja asiat siitä lähti etenemään tosi nopeasti ja löydettiin hyvä yhteyshenkilö meille ja asiat näin eteni ja saatiin aika nopeasti, mutta kuitenkin ammattitaidolla tehtyä hyvä rekrytointi. Parasta yhteistyöstä Baronan kanssa oli se, että löydettiin aika äkkiä yhteinen säveli ja koko ajan käytiin niitä asioita läpi, mitkä on tärkeitä tässä projektissa ja speksattiin hyvin. Ja mä suosittelisin Baronaa sen takia, että heillä kyllä on osaamista ja ammattitaitoa tähän alaan ja on nopea ja ketterä toimija.